Niin, tervetuloa uuden videon pariin. Meillä on nyt sellainen tilanne täällä, että toimittaja Sanna Ihalainen on tullut kuulustelemaan meitä. Ristikuulustelemaan, joo. Me ei tiedetä vielä, olla ihan varmoja, että mistä hän on niin kuin että onko KRP:llä töissä vai... Mutta ainakin mikitetty vahvasti. Niin, joo, no on yleensä piilossa. Yleensä, joo. Joo, Sanna on tullut haastattelemaan meitä ja... Sanalla on jotain kysymyksiä meille, mitä meillä on etukäteen nähty. Niin meillä on kaljaa ja siideriä. Joo. Ja se, niin kuin aina. Tämä on vähän niin kuin ammattilaisen tekemä kuuetaa. Joo. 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 Ja sitten tämä on niin kuin tämmöisten talvisten ja jouluisten alkoholijuomien äärellä tehty. Ja siis sehän on hyvä, että videolla on edes yksi ammattilainen mukana. Niin, no se on totta. Vai miten pitkälle sun juominen on mennyt? Ettei sitten laske tuottajaa ammattilaisen? Kyllä, hän itse ainakin laskee niin vahvasti itsensä ammattilaisen. Siis laskuttaa itsensä ammattilaisena. Joo, kyllä. Joo, mutta saanko heti ottaa yhden? Aloitetaan kaamossiideristä. Tämä on Pihamaan viinitilan ja panimon kaamossiideri. Puolikuiva tamminen omenasiideri. Painin perjantaina ympäri Heinolaa. Viini, niin kuin, en ollut päässyt, vaan yritin päästä niin kuin humalaan, kun mulla ei ollut viinipullon avaajaa. Oli hävinnyt jonnekin. Aloitellaan. Ihan setämiehet. Kerrotte sitä, että mistä tämä nimi juontaa juurensa. Haluatko kertoa? No siis kyllä mä muistan ainakin. Muistan ne. Mäkin. Joo. Silloin, kun tämä kanava alkoi silleen, että tämä oli vaan niin kuin mun kanava, tai silleen, että se oli mun nimellä. Jahas. Niin sen takia mä vien kaikki rahat edelleen ja kaikista tuolta. Ja sitten me piettiin QA silloinkin. Ja joku siellä kysyi, että ootteko Jonne-ukkoja, niinkö se kysyi? Joo, niin. Joo. Ja sitten mä taisin vastata, että ei, kun me ollaan setämiehiä. Sä vastat näin, että ei, kyllä me ollaan enemmänkin setämiehiä. No sitten tuli aika ehkä vaihtaa kanavan nimet. Ei se enää ole kivaa, jos sitä tehdään niin kuin porukalla. Niin. Mikä se edellinen nimi oli? Se oli mun nimellä vaan. Aa. Ihan vaan Mika Toivian. Ei se ole kiva sitten, jos se olisi silleen. Niin sitten ajateltiin, että se voisi olla ihan mukava. Ehkä se kanavan nimi antaa niin kuin... osviittaa siitä, että tätä ei tehdä niin hirveän vakavasti. Mm. Kyllä se näin on. Toki varmasti jotain loukkaa. Joo, jotain loukkaa, mutta toisaalta sit se, että jos antaa kanavan nimeksi setämiehet, niin sitten se tavallaan oikeuttaa myös käyttäytymään kuin huonosti niin kuin setämiehet. Niin. Siis jatkokysymys, että voimaannutteko te jotenkin tästä nimestä, niin kuin naiset kutsuu itseään bitcheeksi tai boss ladyksi, niin voimaannutteko te setämiehistä? Mitä sä oot mieltä? Voimaannutko sä? Siis annat sä itsellesi aikaa lisää? Annan. Joo, mulle on ehkä tänä päivänä tämä sana voimaantuminen, hän on aika paljonkin esillä. Tosi paljon. Mutta mulle se on vielä vähän epäselvä, että mitä se edes on. Niin kuin mitä on voimaantua? Mutta se, kun nainen käyttäytyy huonosti, niin sitten sanotaan, että se on voimaantunut. Joo. Näin se on. Joo. Eli mä en voimaannut tästä. Niin. Eli onko voimaantuminen pelkästään naisten? On. Siis kyllä mä voimaannun ehkä, jos mä ymmärrän sanan merkityksen oikein, niin niistä näistä videoista. Mut voimaannutko niistä kuvista, mitä sulle tulee? En. Niistä voidaan kyllä kanssa puhua, jos. Mitä kuvia sulle tulee? No mä sain eilen viimeksi. Siis mä olen saanut... Niitä kuvia. No siis dick pickejä, tosi paljon. Ai mä luulin, että se oli vitsi. Ei okay. Se on vitsi. Eilisessä ei ollut kyllä dikkiä. Ei ollut. Niin. Siinä oli ihan... Perseenreikä. Joo, mies. Ihan sellainen revityskuva. Mutta
Mä, siis kun mä epäilen välillä, että onko se joku näiden juttu. Että Antti on ainakin epäilyttävä. Ei se kyllä Antin persiltä näy. Ei se Antti varmaan. Enkä mä tarkoittaa sitä sellaa, että näin juttu, vaan nämä lähettelee mulle jostain. Mutta ei sitten, mä olisin tosi pettynyt, jos heillä olisi niinku aikaa sellaiseen, että niinku hommat jotain prepaidliin. Niin, eri numeroista lähetellä. Ja tehdään niinku mulle kiinni. Mutta siis se, että paitsi jos olisi joku isompi projekti. Nämähän ei saa niitä. Ne on ei, joo, eikä tarvi, eikä tarvi lähteä. Mutta ehkä he on huomannut, että sä oot voimaantunut. Niin. Sä oot semmonen miesbitsi. Niin. Mistä te tunnette toisen? Kertokaa joku varhainen muisto yhdessä. Antti, saanko mä kertoa sen? Tuolta paikallisen huoltoaseman pihasta sen. Kylläpä tuli vaikea. Muista oikein 2000-luvun alusta oikein mitään. Sen mitä muistan, niin olen yrittänyt unohtaa. No sä et ollut edes 18. En ollut. Joo, ja tuottajankaan mä oon taas tuntenut niin kuin ekalta luokalta asti. Missä vaiheessa Antti on tullut? Mä en muista. Ei oikeasti mitään hajua. Ootas nyt, kun mietitään. No, mä en ainakin muista esimerkiksi Mikan kanssa sellaisen, että no se siitäkin, että on 20 vuotta. Oltiin tappelussa tuossa paikallisella. Muistan. Joo, ja mä tulin puolustamaan sun. Muistan. Ja siinä loppujen lopuksi tapahtui niin, että mä löin Mikaa vahingossa. Joo, niin siinä kävi. Joo. Se ehkä kertoo aika paljon siitä. Meidän kaveruudesta. Niin. Tämä menneisyys oli selvästi nyt jotenkin. Joo, meillä on luurankoja kaapissa niin paljon, että näitä on vähän pahaa alkaa kaivella. Joo. Ja siis mä tiesin jo, kun sä kysyit, että Antti ei pysty vastaamaan, että Antti ei oikeasti muista. Milloin te päätitte aloittaa tubettamisen silleen niin kuin tosissaan tai säännöllisesti? 2019 kesällä, kun tuottaja sanoi, että se alkaa tekemään niin kuin kuvaamaan ja editoimaan, jos te vaan niin kuin sekoilette. Tai ei nyt sekoile, mutta tehdään videoita. Ja silloinhan se alkoi silloin kesällä. Sitten siihen tuli jonkunlainen tauko silloin talvella tai syksyllä. Ja sitten se jatkuu talvella. Ja siitä asti oikeastaan niin ei hirveästi ole mitään pidempiä taukoa kyllä ollut. Ja jos ei tuottaja näitä tekisi, niin ei me näitä tehtäisi. Joo, ei me, koska ei. Meistä ei niin kuin oikeasti ole yhtään mitään. Ei me saada mitään aikaiseksi. Et se sama on Setamiesten verkkokauppa, minkä mainoksen voi laittaa tähän näin. Ei, vaan se, että se on uutta mertsiä. Ihan itse asiassa nyt tällä uudella käykääs katsomassa. Kyllä sekin on niinku sellainen asia, mikä on ihan oikeasti, se ei ole tehty meitä varten, vaan se on tehty niitä ihmisiä varten, jotka sitä kyselee sitä ja kysyy ja haluavat niinku kantaa Setamiesmertsiä yllään. Mm. Jos YouTube ei olisi, niin olisitte sitten silti tuolla yhdessä maistelemassa Nemesis-suklaata ja juoksentelemassa levypainot kaulassa? Kyllä mä luulen, että oltais. Kyllä me ollaan kaiken maailman juttuja kuitenkin niin kuin aina yllytetty toisiamme tekemään, mutta niitä on aikaisemmin saatu taltioitua sitten videolle. Niin parhaimmat jututhan on tehty jo ilman kuvausta. Niin, ei ollut YouTube keksitty. Kertokaa joku sellainen. Eikä niitä olisi voinut laittaakaan. Mistä te saatte inspiraation videoihin vai onko joskus tavoitteena vaan kiduttaa Henkkaa? On. On tavoitteena. On. Mistä me saadaan inspiraatiot videoihin? Niin varmaan se suurin inspiraatio, ainakin mulle henkilökohtaisesti, tulee siitä, että kun näkee, että ihmiset tykkää katsoa niitä videoita, ja sitten tosi paljon tulee sellaisia viestejä, mikä on niinku mä voisin niinku käyttää sanaa niinku lopullinen tarkoitus näille videoiden teolle, niin se, että kun on tullut useampi sellainen, että joku on ollut vaikka tietysti jossain sairaalassa ja ollut tosi huonosti asiat ja sitten on niinku saanut kuitenkin iloa näistä meidän videoista, niin en mä niinku keksi, että miten se voisi olla enää enempää onnistunut. Niin, mikä se isompi palkinto siitä niin, voisi olla. Et kyllä se niinku inspiroi ehdottomasti. Ja sitten niinku alun alkaen, kun sanoin siitä, että niinku,
että elämä ei ole niin vakavaa, niin se, että sä tuot sitä, että kun tänä päivänä sosiaalisessa mediassa, niin siellä pääsee röyhkeydellä aika pitkälle ja tisseillä ja perseillä aika pitkälle. Ja se, että se on tottahan se niin, on. Niin on. Niin se että tota, mä niinku koen, että meidän katsojakunta on se sellaista, että he oikeasti ymmärtävät, mistä tässä on kysymys. Missä? Niin, kuten sanoin, niin koen, että meidän katsojat on sellaisia, jotka ymmärtää, mistä tässä on kysymys. Harmi sinänsä, että meistä edes näköjään kaikki ei ymmärrä. Keksittekö te yhdessä videoiden aiheet? Joo, siis aina, jos mikä ihan vaikka kuinka tyhmä idea, niin sen saa niin kuin kertoa, koska se voi aina sitten poikia sitten taas vielä tyhmemmän idea, mikä voidaan toteuttaa. Näin. Mikä Anttia inspiroi tuolla hiljaa? Mä oon se tyyppi, joka ei... Mä oon vaan niinku menos mukana. Mä näen ehkä enemmänkin Mika ja Henkan niinku hoitaa sen show-meiningin ja semmosen... Niin. Ja sit mä oon sitten siinä niinku vaan mukana. Mä en ota vastuuta yhtään mistään. Mutta Antti, mikä sua inspiroi? Se oli kysymys. Mikä mua ei mikään. Se, että se saa olla meidän kanssa. Niin. Se täytyy olla, koska yksinäisyys on se, niin ankeet niin, muuten. Kyllä se kuitenkin on se, että kun tässä on jokainen työssä käy, toi muuten täytyy käynnistää tuo kamera. Niin kuin tässäkin näkee, mikä Anttia inspiroi, niin Mika vastaa tähän kysymykseen. Ja Anttia inspiroi se, että kun se tietää, että ainakin kerran vuodessa oluen maistelu. Niin, se kaksi kertaa. Niin. Saanko mä sanoa, mikä mua inspiroi? Saat, totta kai. Se, että kun me ollaan kaikki kuitenkin perheellisiä työssäkäyviä, ihmisiä ja sitten niin kuin vapaa-aikaa silleen vähissä, niin tässä pääsee irrottautumaan myös sitten siitä niin kuin normiarjesta aina vähäksi aikaa. Se on yksi juttu kyllä myös. Tämä on aina mukavaa, kun kuvataan. Ei aina. Melkein aina, sanotaan 90%. No kertokaa tähän väliin tästä mystisestä tuottajasta, joka ei koskaan näy videoilla. Miten videot syntyy hänen käsissään? Videot syntyy sille, että ensin on meillä idea, minkä tuottaja tyrmää, että ihan paska idea, tuo hirveän suurtöinen. Nyt täytyy jotenkin saada helpompi töiseksi. Sitten se tulee paikan päälle, kiukuttelee ja ripittää meitä milloin mistäkin. Sitten se kuitenkin kuvaa ja saattaa jossain vaiheessa menee hermo. Kuvaa ja tuskailee. Niin, yrittäkää nyt vittua oikeasti. Hei, tää on vittu kun lasten kanssa tekisi. Sitten se kuitenkin saa sen kuvattua ja sitten se sanoo, että ei tätä saatana saa ikinä editoitua. Tässä on taas aivan hirveä homma. Sitten ei saa, tästä ei tule yhtään. Sitten menee pari päivää, niin sitten se kuitenkin kertoo, että se on kuitenkin alkanut tekemään siitä videoa. Niin, ja sitten meillä on se WhatsApp-ryhmä, niin sinne tulee tässä välissä tulee vittua ja niin. Saatanaa ja niin kuin, haukutaan vuorotellen niin. Ketäänkin. Niin. Sunnuntaina, kun se pitää julkaista, niin tulee aamulla se valmis video sitten kuitenkin, linkki siihen, piilotettu linkki. Ja niin, se homma toimii. Mä ihan oikeasti allekirjoitan sen asian, että kun se sanoo, että monesti tämä on vittu, kun lasten kanssa olisi. Niin varmasti hän niinku, en mä tiedä, että kokeeks hän, että me ollaan hänen lapsiaan, mutta, mutta se, että niinku... Kyllähän hän niinku auktoriteettina meistä on niinku ihan ylitse muiden. Tai ei voi uskoa, jos mä tässä nyt kerron, miten hän komentaa meitä ja me totellaan. Mm. Ei sellaista ole missään muualta. No, en tiedä, onko Pohjois-Koreassa. No, onko Henkka Hermola taiteilijanimi? No joo, on se periaatteessa, koska mun etunimi on Henri, että mutta muuten se on ihan mun oikea no synnyin nimi. Ei ole luonteen piirteisiin mitään ohjaa. No siis, en mä hermostuks mä helposti. Ei hermostu.
No siis tulisuushaasteista, mistä ne sai alkunsa? Tupeusterrorista. Ei saanut. Tikkarista. Tuomo Pitsan vai? Niin, jos niin se lasketaan. Siis niin. Mennään ihan joo, sinne. Jos mennään niin. Sinne oikein niin kuin ammoisiin aikoihin, niin sitten se alkoi siitä Pitsasta. Niin oli jo. Mut siinkin me oltiin jo kaikki. Niin oltiin, mutta se oli ammoisina aikoina. Mm. Joo. Hänhän ei ole alkuperäinen jäsen. Hän on vaihtunut. Se oli, aikaisempi oli Härski, joo. Hahmo. Sama näyttelijä on kyllä, mutta Härski oli erilainen hahmo. Et sehän pystyi syömään kaikkia tulisia, joo. Ja se vähän hikotteli vaan. Sitten kun se vaihtui Antiksi, niin ei enää onnistu mikään. Ei tule mistään. Ei tule oikeasti mistään. Härskiähän on toivottu takaisin. On, joo. On. Joka videossa joku toivoo, niin. Että vanha niin. Härski takaisin. Mutta... Mitä Härskille tapahtui? No naiset. Naiset. Olisiko naiset? Niin. Ei. Niin, koska silloin ei. Se, joo, kyllä se on. Se on, se on naiset sille. Ei, no. ei ole. Voimaantuminen. Voimaantuminen. Hmm. Kaikkihan ei huomannut, että se hahmo on kuitenkin vaihtunut, koska näyttelijä ei vaihdettu siinä. Hmm. Joo, ja siis Härskihän oli sellainen, että Härski ei ollut pelkästään näillä videoilla, vaan Antti oli Härski niin kuin ihan sieltä, niin kuin nuoruudesta joo, asti, koska mä muistan esimerkiksi sellaisen, kun tämä kaveri on edesmennyt, mutta sillä oli yhden sellaisen firman niin kuin tällaisiin edustuskäyttöihin oleva kortti. Ja se vei joskun Härskin, se oli Lahdessa joku ravintola, mihin se vei sut ja juotti sulle kaikkea. Ja eikö se baarimikko jotenkin sanonut, että hyvä, että tänne tulee joku, joka juo joo. Näitä kaikkia paskanmakoisia viinoja. Mika Sammioks vai? Miksi joo. Sellaiset pullot tyhjeni, mitkä on niinku ollut tosi pitkään hyllyssä ja niitä ei kukaan juo. Miten te tutustuitte tähän paikalliseen juoppoon Jesse Pynnösen? Ei paikalliin. Tässä oli asiavirhe. Mä oon paikallinen juoppo. Aha, mutta okay. Jesuitta oli sehän, mä muistan muuten, kun se kävi silloin pikkupoika, se oli ihan tämmöinen pie, olisi silloin jo helvetin iso pää, mutta se kävi tuossa kirkonkylän salilla. Ja näin jo silloin, että tosta jätkästä ei tule koskaan joo. Mitään, ja olin oikeassa. Sitten Henrihän sen tänne otti orjaksi tänne hallille, sit kun se houkutteli sen tänne otevoimailemaan. Niin ja siis Jesse Eats-kanavahan on lähtenyt. Tuolta tosta kopista, mikä on tossa. Eli periaatteessa mehän ollaan Jessen kaiken menestyksen joo, takana. Periaatteessa, että Jesse ihan voimaantui sen myötä, sitten, kun se alkoi meidän kanssa viettämään aikaa enemmän. Kumpi osapuoli teistä lokkeilee kumman seuraajia, vai onko teillä joku tämmöinen yhteinen symbioosi, joku järjestely? No kyllähän me Jesseltä saatiin jo. Joo, saatiin. Aikamoinen vetoapu siihen alkuun, että varmaan meillä ei olisi vieläkään ihan hirveän iso kanava, jos me oltaisiin sekoiltu ilman sitä vetoapua. Meillä olisi enemmän tilaa. Joo, että jos Jesse tätä katsoo, niin hänen ei kannata niin kuin mitenkään yhdistää. Lähettää laskua. Niin. Mutta joo, ei totta kai siitä Jesselle. Vittu tekee pahaa sanoa. Älä sano sitä. En sano. Voimaantukaa nyt vähän. Ei, mutta Jesse voimaantuu liikaa. Niin voimaantuu, niin. Sitten se ylpistyy. Niin. No miten hyvin tällä hommalla tienaa? Pääsittekö te verotulojen kärkeen? Ei päästy. Ei päästy toistaiseksi. Toistaiseksi, mutta ensi vuonna kyllä preikataan varmaan niin isosti, että ei taskurahoja. Mikahan on siis meidän kirjaston varten. Joo, mä ostin mökiin justiin. Niin, no tästähän ei siis niinku, että miten YouTube maksaa niinku. Käytännössä. No osaat sä varmaan joku käytännön kertoa. Osa me varmaan joku käytännön. Niin. Mutta et huomaat tosta. Mut mikä se on peruskäytäntö? Mikä se on peruskäytäntö? Mä en tiedä mistä ne rahat tulee. Miten teillä on tällä hetkellä 42 000 tilaajaa, niin kertokaa, että millaista teidän seuraajakunta on? Miten aktiivisia teidän seuraajat on?
Kyllä siellä on tosi paljon sellaisia, jotka laittaa niin kuin Instagramiin, esimerkiksi Instagramiin viestejä, ja sitten siellä on niitä tosi aktiivisia kommentoijia, jotka kommentoi videoihin, kiitos niistä kaikista. Mä taisin joskus, kun mä piin liveäni, niin sanoa, että setämiehet ja niiden tilaajat on yhtä suurta perhettä. Niin kuin, kyllä ainakin toivon hirveästi sitä, että he näkisivät niin kuin näistä videoiden läpi sen kaiken katkeruuden ja kaiken sen niin kuin sen niin kuin tai sen meidän suhtautumisen elämään ja vastoinkäymisiin ja kaikkea tällaiseen, mitä niin kuin kaikilla on elämässä. Et kun siellä on hirveästi siellä sosiaalisessa mediassa sitä, että niin kuin annetaan vaan se. Näytetään vaan semmoinen hyvä puoli, kiiltokuva puoli niin. Kaikki. Me kuitenkin pyritään näyttämään itsemme sellaisena, mitä me oikeasti ollaan. Niin. Aitoina. Ei, kun me itse tiedetään, ettei me olla kuitenkaan yhtään mitään. Niin. Eikä meidän tarvitse niin kuin esittää myöskään olevamme yhtään mitään. Ja siis monestihan se saattaa olla oikeasti niin, että kun sä oot tuolla sosiaalisessa mediassa, saat hirveästi huomiota ja jotain seuraajia kautta tilaajia tai tällaista, niin saattaahan, niin kuin, tai on olemassa paljon varmasti sellaisia ihmisiä, jotka rupeaa kuvittelemaan, että he on oikeasti jotain vitun esikuvia, ja he voivat antaa niin kuin elämässä niin kuin muille neuvoja ja kertoa, miten jonkun asian kanssa pitäisi toimia. Eihän se niin ole. Ei, ainakaan mun mielestä ei. Että sä sokaistut sille, että hei, että mua fanitetaan ja mulla on näin paljon seuraajia ja tykkääjiä, että mä oon nyt joku helvetin jumalasta seuraava ylöspäin, niin. Että mä voin tässä kertoa, miten asiat oikeasti menee ja miten ne kuuluisi tehdä. Millaisia esikuvia setämiehistä tulisi, jos käydään siellä henkilöltä? No siis on olemassa sellainen sanonta, että aina voi olla ainakin huonona esimerkkinä, niin musta olisi varmaan sellainen esikuva. Näin se varmaan, niin. En mä usko, että kukaan ei kenenkään pidä kyllä ottaa välttämättä niin kuin esikuvaksi, paitsi ehkä just sen asenteen kannalta, että ei niin kuin tavallaan, ihmisten pitäisi tyytyä. Niin. Asenne esikuvia. Niin. Vaikka joskus vähän mokaa siis, tai on, niin mitä niin. Sitten? Niin. Vähän se, että jos niinku tiedät rennosti. Jos nykyään ihmisten täytyy hirveästi tavoitella kaikkea ja aina niin. Vähän enemmän. Joo. Kun joskus voisi vaan tyytyä siihen, niin. Mitä on. Niin, onko teillä mitään tavoitteita YouTuben suhteen? YouTuben suhteen. Tai minkä tahansa on. Suhteen? On! Onhan meillä tavoite. On, meillä YouTuben suhteen paljonkin tavoite. YouTuben suhteenhan meillä on tavoite, että me päästäisiin joskus tuonne trendaaviin. Ei me päästä trendaaviin, eikä me tulla ikinä sinne. Ei varmasti pääsemään. Ja me haluaisin, että me lopetetaan, että me päästään yhden kerran trendaaviin. Ensin me sanotaan, että pitää tyytyä eikä tavoitella, mitä sitten sanotaan, että meillä on tavoitteita. Onhan meillä tavoitteita kuitenkin. Jatkaa vielä tätä samaa mallia. Niin. Kanava kasvaa, minkä kasvaa, tai sitten kaikki peruu sen tilauksen ja se on sitten siinä. Mm. Tai sitten lähtee tilaajat tippumaan. Ei se olkoon niin tai näin. Se on mitä se on. Mikä saisi setämiehet lopettamaan? Varmaan se, että jos kukaan ei enää kattelisi noita videoita, niin turha niitä enää sitten sen jälkeen olisi tehdä. Niin. Koska kuitenkin sitä vartenhan niitä tehdään, että niitä katsotaan. Ja sitten niin toki se, että jos nyt oikeasti rupeisi olemaan siellä kommenttikenttä täynnä niitä, että lopettakaa, että on ihan paskaa, niin kuin varmaan tämän videon jälkeen rupeaa. Niin tai sitten ei ole enää katsojia eikä kommentteja, niin sekin on yksi semmoinen merkki. Kyllä. No miten jos sana on ihan vapaa, niin mitä te haluaisitte teidän seuraajille sanoa, vaikka niin kuin setämiehenä olemisen painosta? Mä ainakin haluan sanoa kiitos ja anteeksi ja jos meidän videot on sellaisia, että ne jonkun
päivää jossain päin maailmaa piristää, niin me ollaan niin kuin onnistuttu tavoitteessamme. Mm. Että olkoon se meidän videon aihe mikä tahansa, niin se, että kyllä mä voin niin kuin sen verran kaikkien suulla puhua siitä, että... Nyt tarkkaan. niin se aina niin, koska, puhuu. Niin, koska tässä saattaa olla syyden jälkikäteen. Mm. Ei. Vaan se, niin, sen verran puhua, että niin kuin, kyllä me kaikki varmasti sitä toivotaan, että niin kuin, olkoon se oma elämäntilanne mikä tahansa, niin se, että kaikkiin niihin asioihin, mihin vaan voi elämässä suhtautua huumorilla, niin niihin pitää myös suhtautua huumorilla. Siihen on minun puolesta hyvä lopettaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos teille. Kiitos. Kiitos. Ja nämä juomathan me maistellaan sitten jossain toisessa videossa. Joo, koska tämähän meni hyvin näin. Mm.